käys. Sitä pois pesemään pyörillä poljettiin. Rata liian pienihan siinäkin, mutta pohja. Vain tehtaan hajua me yhdessä kirottiin. Ja Nuokarimäessä oli häviäjä viimeinen ylhäällä. Ja noista päivistä ei oo kuin rippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Niistä ammentaa. Oli laudassa, loi käärmeellä sininen pohja. Amerikasta asti taaloilla tilattu. Tenniskentällä kevään ensimmäinen paljas kohta. Yhdessä hypysä kesä pilattu. Radan varren metsään kaljat piilotettiin. Ja paljain takamuksen junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kympikassi ja mallu aski. Joku lukiolainen se parhaan kimman iski. Ei saa menettää peliä, mitä muistaa tytölle hymyillä. Ja noista päivistä ei oo kuin rippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Ja niistä ammentaa. Pussipysäkillä joku oli mua vahvempi. Se on helppoa, jos on mukana kaveri. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Paikallisradiosta. Ja meillä on... Fy saatana, nyt saatana tulikka panu vittu teiltä ja No niin, tattisko tämän kertaisesti? 241152. Joo, meillä olisikin jo ensimmäinen soittaja tuolla linjoilla. Repa täällä terve Puskaradiosta. Kuka siellä? Siis kuka? Lansila Anssi. Hänellä on muista. Lansila oltiin samaan aikaan. Jaa, siis Pertin poika vai? Joo, kato niin. Joo, eikö silmällä alkoi soittaa, kun Upisa kuuli, että ei Sirpan kanssa tuu enää yhdessä. Kahville ajattelin yhdessä, kun ei mulla kato mullakin akka lähti, yhtä lähti menemään, eihän mulla ykkäskään kukaan pesy vittu 2 kuukauteen. Joo, Sirpalle mä ajattelin kato soittaa, että jos niinku päiväkahvilla siitä tehdään esittää. Annatko se numero mulle Mä en rupia yksityiselämää ihan vaan radiossa. Mitä? No anna! En mitään numeroita sulle ajattele. Tää on aivan väärä paikka kysyä semmosia. Voi vittu, sä oot aina tommonen kusipää ollut. Voi vittu mikä vittu mä tuun jo tapaasu! Voi vittu, Serpa! Soita mulle jos kuulet tällainen äkkiä! Voi vittu minä tuun saatana ja... Kaikki muukin kuulijat teille tiedoksi, että tämmöisiä puheluita ei tänne kaivata, vaan yksityisjutut, niin jättäkääpä ne muualle. Voitte itse soitella keskenänne kavereille ja jutella siellä puvissa, mutta tänne niitä ei tarvitse tulla, tänne radio-ohjelmaan. No niin, mutta meillä onkin jo seuraava soittaja. No niin, kuka siellä? Joo, radio on varttunut. Mutta tullaan tuolla. Tällaisen kummallaan, että mikä saatanan takia sun pitää olla valvottua, jolla on noin räikkiä väriä. Tommonen räämisen väriä. Se on ihan saakelin minua ja jotain imuria ottaa, mutta niinku kovastaa jotain ottaa.
mutta ne on Voi olla tämmöisiä makuasioitakin kai. niin, mutta kato, kun se on vähän eri asia, kun tässä on kysymys kunnan talosta. Se edustaa tälleen tätä meidän kuntaa ja koko yhteisöä. Niin siltä saa semmoista olla, että... Onhan ne viereisetkin rakennukset aika samaa värisiä, että se on voinut vaikuttaa siihen väliin. Mutta se on ihan eri asia, jos joku oma